Jess on katte. Katte voi 92 räpläämässä täällä hiuksia maa päällä. Toi, joku katsoja oli ehdottanut ton aloituksen. Tehdään nyt toi aloitus ja svänkä lasit. Joo, mä en tiedä, menikö toi oikein toi. Aloitanko mun videot nykyään tälleen? Kertokaa kommenteissa, aloitanko videot näin nykyään? Tää on oikeesti moro pro. Niinku mä en tajuu, tuossa on vaan toi virhe maa päällä, mutta se on varmaan maan päällä. Joo, nyt tänään pelataan taas gränniä pitkästä aikaa. Ja mä en tiedä, pelaaks jengi enää tätä gränniä yhtään, koska... Kertokaa kommenteissa, pelaatteko te gränniä vielä niin 2018 kesällä vielä? Pelaatteko te gränniä vielä? Mä en oikeesti niinku tiiä. Mä en oo pelannut tätä siitä, kun mä kuvasin sen viime videon tästä, niin mä en oo kuvannut siitä, tai pelannut tätä gränniä. Tänne on tullut paljon uusia päivityksiä, jotain autoja ja... joku haulikko ja tällä me voidaan ne nyt käydä katsomassa. Ja tota, jos te ihmettelette tää mun uusi tausta, niin tää on mun uusi tausta, joo. Niin kertoo kommenteissa siitä mieltä. Teillä on nyt kolme asiaa, mitä teidän pitää kertoa kommenteissa, mutta oikeesti joo, mä sain uuden taustan. Nyt mulla on taas akustik foameja tässä taustassa. Niin tää on mun mielestä paljon parempi, hienompi. Kertokaa kommenteissa mielipide. Mun mielestä ainakin, niin aina kaikissa pelivideossa ja näissä tulee olemaan toi tausta. Mut joo, nyt pelataan Granny, mennään katsoa mitä päivityksiä on ja joo, mennään katsoa miten lähtee. Joo, nyt ollaan taas täällä mummelin meidän omassa ikimmässä huoneessa. Tää nyt ekaks mitään ei, siellä lukee vieläkin se leave house. Mä oon oikeesti nähnyt tätä mummoa siihen kuukauteen vaan moneen. Milloin me ollaan viimeksi tehty se Granny-video, niin en nähnyt. Katsotaan missä mummeli. Mummeli hau! Etkö nähnyt ihan oikein? Etkö mummeli nähnyt? Kiitos, pistit just karhunrauhan siihen hyvää paikkaa. Arvostan aika paljon. Joo. Mitä jos me menen tästä pois, niin mä asun tietenkin. Siellä sä taas kävelet. Onks sulla vielä sama letti vai oot sä vaihtanut tuot sun lettis vai? Onks sulla vielä sama tyyli? Toi on oikeesti 2018 hiustyyli toi, mikä tuolla mummolla. Että niinku kasvattakaa tommonen. Toi on 2018 hiustyyli. Onks sulla vielä se? Mä haluan nähdä. Mummo. Kyllä siellä muijalla vielä on sama letti. Toi on se, mäkin kasvatan oikeesti tollasen niinku ennen noit tubekoneja ja noit. Niin näette mut tubekonissa tommosen letin. Mä haluan mennä kattoo sitä autoa! Pääsisinkö mä nyt tutkimaan tätä? Sä oot aina tässä jossain. Ja toi on mummelin auto. Sitten täällä on sauna. Laitan nyt sauna päälle, koska Suomen pojat. Sauna päälle. Löylyä lisää, ei tunnu missään. Miksi mä laulan? Tässä on sen haulikon rakennettu. Me pitää etsiä niitä paloja. Niin etitään tän jälkeen. Mut mennään... Otas toi nyt pois. Jos rahat... Okei, tässä on jo shotgunin eka pala. Näin. Mennään tänne autoon sisään. Joo, mes sinne, mummo. Mummo, mes sinne. Osaat siinä. Mä tuun nyt pois täältä, käykö? Käy se. Okei. Okay. Sä siihen trappin! Älä oo tosissa se, bro! Mä menen muuten autoon. Et pääse, hehehe. Jukes, bro. Ja mä jään siihen, tietenkin. Nyt sä oot kuitenkin tossa oven takaa. Moi moi! Minä tulen! Siinä on muuten meloon. Jos mä nyt kuolen, niin mä tietenkin kuolen. Siin se nyt on. Joo. Mene ihan rauhas vaan. Ei tuu ikävä. Mene sinne. Nyt se on avaamassa jotain uvea. Okei. Mut mä toivon, että täällä on joku viiponki tai joku. Täällä on midi. Ei midi. Ja mä kaadutin sen siinä. Tietenkin mä kaadutan sen. Juketetaan, se on siinä. Joo. Se ei tiedä, missä me ollaan. Mummo, Eloni on tässä. Insentismia. Joo, me saadaan se tähän heti. Näin, nice. Sitten vedetään tosta. Me saadaan playhouse key. Ja se meni tähän leikkimäkkiin. Nice. Okei, täällä on tää pala. Joo. Mä oon ampunut sillä haulikolla kerran. Sitten mä oon iloinen. Mä oon ampunut sillä pari kertaa, kun mä oon löytänyt sen. Mä oon pelannut puhelimella, niin... On se ihan hyvä. Sillä on vaikea vaan mun mielestä osuus sillä haulikolla, mutta kyllä se niinku
saa jos haluan. Eli otetaan nyt tämä. Näin. Toivottavasti täältä tulee jotain hyödyllistä. The hammer. Nice. Laitetaan saunaa päälle. Tuu saunoon hei. Tää nyt on kylmä sauna, mut... Mummo! Mä oon oikeesti hyvä tässä pelissä. Nykyään. Mä oon nykyään oikeesti tosi hyvä. Tää tämmönen pro-juke. Mä oon tässä ikkuna, tai tässä oven takaan tälleen. Noni. Nyt se löyvä. Mä kattokaa, se löyvä, mä se löyvä. Älä nää, älä nää. Moro! Moro mummeli! Ihan hyvin menee. Ei mitään. Okei, tuossa on se rautahomma. Mummo, mummo. Ei mitään, ei mitään. Ei mitään. Äiti. Mä just tapoin tyypin. Joo, tässä oli tää video. Tykätkää tästä. Ja kertokaa kommenteissa tää. Pelaatteko te vielä Grannia? Mä pelaan aina välillä. Kertokaa mun pelitaidot, mä oon tosi hyvä. Joo. Mä oon oikeesti ihan huono. Mä olisin halunnut nyt ampua sen tossa. No jos ensi jaksossa. Kommentokaa alussa, ootteko te lisää mun Grannia. Mä voin ensi jaksossa tää vaikka Darker modella ja sitten sen haulikon yritetään saa se nyt tässä seurausosassa. Ei muuta. Kertokaa mielipide taustasta. Ja joo. Mä oon ihan huono pelata Grannia edelleen. Voitte haukkuu vaan siellä. Mut joo, ei muuta. Nähdään. Galaxies far when I'm coming back. Nobody comes around. I can't do no right.